Jari Äijälä, kärkikamppailu BK46 vastaa takana päin. Meille 5-1 voitto. Minkälainen fiilis ei ensimmäisestä ottelusta honkapaidassa nyt taas tauon jälkeen? No todella upeat fiilikset. Et oli kiva tulla takaisin tuohon tutulle kentälle. Ja siellä oli tuttui faneikin ja kivasti nähdä paljon junnui katsomassa. Et, tota, oli hieno tapahtuma, hieno voitto. Ja itse pääsi vielä tekemään maalin, niin mikä sen parempaa. Kerro Iltsu saman tien, että vapari tuli siitä hyvin 16 alueen rajalta. Oliko heti sellainen tuntuma, että se meni maaliin? Joo, kyllä siinä oli sovittu kuvio, että Saarisen Tommi teki hyvää maskia siinä. Tarkoitus oli vetää siihen veskarin kulmaan ja sinne se helähti. Sä tulit heti mukaan tähän kärkikamppailuun. Vertaan vähän, että tulit Veikkausliigasta, niin käy vähän läpi niitä eroja, mitä on nyt tässä kakkosen ja Veikkausliigan välillä. No Veikkausliigassa ehkä ollaan vähän ehkä urheilullisempia, ehkä vähän taitavempia, tempo ehkä hitusen kovempi, mutta täytyy sanoa omasta jengistä, että on ollut tosi laadukas tekemistä, niin kuin treeneissä koko viikko on ollut niin kuin yllättynyt tosi positiivisesti, että me tehdään hyvin töitä, että me noustaisiin seuraavalle sarjatasolle. Tänään oli paljon hyvää pelissä, mutta näet sä, että meillä on vielä parantamisen varaa tulevaa loppukautta ajatellen ja ehkä mahdollisia karsintapelejä? No, totta kai aina on parantamisen varaa. Mutta tänään oli hyvä esitys. Asenne on niinku kohdalla, että joka pelissä niinku lähdetään just tekemään sitä omaa hommaa, missä ollaan hyviä ja taistellaan, niin siinä on aika hyvä resepti myös karsintoihinkin. Nyt on lauantai, huomenna varmaan levätään, sitten ensi viikko ja ensi lauantaina taas peli. Se on Espoo Derby, FC Espoo vastaan. Millä mielellä tota matsia kohti? No mä en ole ikinä pelannut Espoo Derbyssä, et ihan hyvillä fiiliksillä. Jatketaan siitä, mihin tänään jäätiin. Loppuun vielä, sanoit tuossa alkupuheenvuorossa, että tuttui faneekin oli paikalla. HK05 piti aika hyvää ääntä taas kerran. Mitä terveisiä lähettää tuonne fanikatsomaan? Ei mitään, iso kiitos. Et kyllä mä tiesin, että ne pitää ääntä. Ja seuraava peli taas uudestaan vielä isommalle joukolle. Et pidetään hyvää fiilistä. Kiitos Iltsu tästä ja onnittelut vielä voitosta. Yes.